todiste löytyy myös jutun päätekijäksi epäilyn Lidon kotibileissään kuvaamasta videonauhasta. Siinä käytetään kokaiinia. Siinä käytetään kokaiinia. Thank you.
Hei, terve. Mä oon Jussi Aade ja mä oon Jussi Aade. Koko ajan niin nokkaan. Mä oon Jussi Aade ja... Koko ajan niin nokkaan. Hei, terve. Koko ajan niin nokkaan. Mä oon Jussi Aade. Nokkaan, koko ajan niin... Amfetamiinia kuin basista. Queen.